paskapeli, en pelaisi ikinä. Petellä on oikein 10 tappoa vähemmän silti. Mä sain 3 puukkotappoa. Vittu leikki taas. Eiks tässä niinku tapaa enää puukko ykkösellä päähän, jos niinku vetää sen? Ei tässä voi porata päähän enää. Eikö? Ei. Vittu paskapeli. Käveli vaan niinku Morgifi vastaan ja ykkösellä puukossa päähän ja 55 kaikkea. Tappi pohjaa aivoa. Ai. Eiks tullu varmo? Mitäs siellä on vasta? No vitu homot. Mä vedin autoteletty, niin... Joo, auto, vittu. Ai. Tätä tulisi ammisen Ai. Vittu. Tää Bison on virtu tulossa. Tää on paskas. Perkele. Tälle ei oikeesti saa niinku ketään tapettua. Vittu se oli edes level hedy, ei voi muut vittu sanoa. You are the leader. En oo vissiin enää. Mitäkö tää MP9 tää vittu tekee? Siinä ei oo semmosia mahdollisuutta. Mitä vittu, mä olen vieläkin liideri. Sä oot niin vittu HC. No niin, kiitos, mä aina olemus. Niin. Vittu se on voinut morana, eikä just kato. Mistä näitä tulee, saatana? Joka puolella kuuluu. Vittu kun tulee joka suunnasta. Älä! Oi vittu! Piipi, aseet vaan vaihtuu lennosta. Jos osuus johoskin, mulla on se. Auge. Joo. Tykkään Mut siis, käsittelyssä. kun sua teki Joo. Oi vittu sieltä. Tuo tulee saatana. Vitu kyrpä! No mitä? Ole hyvä. Tuu tänne sano. Jaa. Ei mennyt mun boksella. Vittu, että ampuu 2 jätkää kilpaasella. Toinen poraa ja sammuu sen kiven päältä. No mikä vittu? Juu! Vittu. Vittu tää on haulikaus. Minkä kaikki ampuu laitu riflellä takaisin. Ai. Mitä hippo? Lähinnä heitä sen täällä vihuilla on niinku yhtä paljon. Tää sama aseleveli, mutta vähemmän tappoja. Ei oo reilu. Hui! Joo! Sä et kuollu siihen. Epic split. Oi vittu, mä pelästyin. Mikä vittu vete? Joo.
Ihan vitu oikeesti. Tällä ei osu mihinkään. Jaa. Jaa. Mistäs sä olit? Mä oon taas CT:llä. Siinä. Ai Oh Jesus. Tän, jaa. Tää Oi persee. vitun negevi. Tydy. Haise vitulla. Ei oo kivaa enää. Nice. Meikä vaan vittu vittu! Vittu! Mihin vittu saa? Vittu saatana. Jaa. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Jaha. Kupperi 63 halusin sua päälle. Ei tunnu missään. Oh. Ei siinä mitään puhuta, kun se sun oma mennyt sinne edes. Ne on sun selkää. Hackeri, Ei mulla speedki. Mä vaan varppaan, että pöydässä päästä edes vielä. okei. Ei vaan Vittu, joskus se on enää. kyllä se- Ei saa. Tää vittu mitään häkkejä täällä. Ei siis mitä vittua tää on? Taas ees. Mä vaan vittu osun mihiskään. Eihän tuo osu millään. No mistä vitusta nyt ohjaa? Mä en vaan vittu pääse siihen viimeiseen leveliin. Mikä on viimeinen level? No se puhuttaa. Koska tää se ei sitä oma vittu vie se. Tää on huono puukko. Ai, ei muu tullut ku 200 ping enää mä siihen niin. Ei muuta tappo. Vittu, miten se 100? Vittu. Mä olin saanut vittu ilmaisen tapon siitä. Mä olisin voittanut. No. Joho! Mä olin yhden vittu negerin selässä. Mä menen nyt vittu saunaan. Mä seurasin tota yhtä eroa niinku niitten beissistä meidän beissiin. Joku yrittää mun vittu negevillä vielä selkää, mut mulla oli 20 HP vielä. Oho.